Mä oon Vesa ja mä oon ollut Tomralla semmonen kohta 2,5 vuotta ja mun hyvä kaverini kyseli jo mua melkein vuoden verran aina, että haluaisin mä tulla Tomralle töihin, mutta ei oikein ikinä löytynyt semmoista oikeaa aikaa, kunnes sit vähän niinku planeetat kohtas, niin pistiin hakuun. Mä oon viihtynyt tosi hyvin, että aika iso ero siihen, mitä aikaisemmin teki, että on niinku mahdollisuuksia paljon enemmän tehdä erilaista hommaa. Ja mä aloitin Tomralla siis ihan perushuoltoteknikkona, eli enimmäkseen noita vuosihuoltoja tein, mutta sitten tuossa vuoden jälkeen niin ehdotettiin tämmöistä oppisopimusmahdollisuutta, että saisi sähköalan paperit samalla ja sitten, että voisin nousta samalla teknikoksi tuohon niin tekemään vähän niin kuin monimutkaisempaa voisi sanoa tai myös paljon laajempaa hommaa Tomralla. Tykkään tästä ekologisuudesta ja siitä, että saadaan niin kuin kaikki materiaali uudelleen käytettyä ja muuta, että se on kumminkin tässä maailmantilanteessa tosi iso asia.